Moi Karlo. Moi Katja. Tänään olisi ilmeisesti tarkoitus jutella vähän alkavasta tuloskaudesta, eikö vaan? Jes, se pitää hyvin paikkaansa, että mä luulen, että kuuntelijoiden ja katselijoiden joukossa on paljon kiinnostuneita, jotka haluaa tietää tästä mielenkiintoisesta kvartaalista nyt, että miten on mennyt, mutta käydään niitä yhdessä läpi vähän paremmin nyt. Se on juurikin näin. Tosiaan ensi viikolla 11 meidän seurannassa olevaa yhtiötä aloittaa tuon Q3-tulosjulkistusrumban, niin käydään heti tähän alkuun läpi, että millaisten teemojen kanssa yhtiöt nyt sitten kamppaili kvartaalin aikana. Mä nostaisin kolme pääteemaa nyt esille. Ensimmäisenä mä nostaisin tämän entisestään heikentyneen talouskuvan, joka on nyt noussut hyvin vahvasti esillä pilkistään silmiään ja muotoaan eri muodoissa. Ja se, että miten tämä niin kuin inflaatiopaine, inflaatiokokonaisuus tulee varmasti vahvasti esille tässä kokonaisuudessa, mutta sitten myöskin nuo entisestään kasvaneet koronnostopaineet. Et mehän ollaan nyt nähty tosi vahvoja liikkeitä keskuspankeilta, mutta varmasti tähän tulee vielä saamaan jatkoa. Kyllä, saadaan varmastikin nähdä lisää näitä koronnostoja. Mutta hei, mehän ennakoidaan meidän seurannassa olevien suomalaisyhtiöiden yhteenlasketun liikevoiton kuitenkin kasvavan nyt Q3:lla tuohon vertailukauteen nähden, niin mitkä on ne suurimmat onnistujasektorit? No mä mainitsisin tässä nyt se, että vahvimpana osoittautuu olevan toi terveydenhuoltosektori ja toisena on sitten energiasektori ja kolmantena rakennussektori. Tästä terveydenhuoltosektorista mä nostaisin kuitenkin sen huomion esille, että Orion on tulouttamassa noin 230 miljoonan euron etappimaksu, joka taas niin kuin vertailukauteen nähden niin tuo yllättävää boostia ja tuo myöskin tätä myötätuulta koko sektorille sitten kokonaisuudessaan. Mutta nämä on nämä kolme pääsektoria. Ja sitten jos mainitaan rakennussektorista, niin täällähän on toki edelleen olemassa näitä suuria kannattavuushaasteita, mutta tulostaso odotetaan olevan kuitenkin vielä toistaiseksi vahvaa. Just näin. Mites sitten puolestaan noi tulospudottajat? Mitä sektoreita me nähdään siellä puolella? No nyt jos mietitään, että miten tämä kustannusinflaatio, geopolitiikka, mitä me nähtiin alkuvuoden aikana, niin miten ne on entisestään nostanut päätään tässä kokonaisuudessaan. Ja ehkä tämä, että miten vahvasti taas yksityiskuluttaminen ja mille sektorille se osuu taas tällä osakemarkkinoilla, niin varmasti nuo kuluttajaliitännäiset toimialat on hyvin heikoilla jäillä tällä hetkellä, eli sinne se osuu hyvin vahvasti ja sitten myöskin monialayhtiöissä. Ja se näkyy myöskin näissä Q3 ennusteissa hyvin vahvasti, eli jos mietitään kulutustavarateollisuutta, niin tässä täytyy muistaa kuitenkin se, että siellä on joukossa Nokian renkaat, jotka ilmoittautuivat vetäytyvänsä Venäjältä ja toimintaympäristö on olennaisesti muuttunut, niin sen Nokian renkaiden tuloksen odotetaan laskevan huomattavasti vertailukauteen nähden. Kyllä. No hei, meitä totta kai kiinnostaa aina myöskin kommentit tulevasta, niin minkälaisia kommentteja me odotetaan nyt loppuvuoden ja ensi vuoden näkymistä yhtiöltä? No kyllä me tällä hetkellä odotetaan tämä, että kun mietitään tätä kokonaisuutta ja markkinatilannetta, miten se on niin kuin monimuotoistunut ja minkälaisia haasteita meillä on havaittavissa tällä hetkellä, niin kyllä se vahvasti tulee varmasti yhtiökohtaisten kommenttienkin osalta nostaa päätään. Eli erittäin varovaista näkymää. Tämän nostaisin yhtenä huomiona. Sitten toisena, että rahapolitiikassa tullaan varmasti näkemään entistä kovempia otteita ja sitten tämä kohonnut taantumariski, niin nämä on erittäin isoja tekijöitä, jotka varmasti varjostaa ensi vuoden näkymiä yhtiökohtaisella tasolla myöskin. Kyllä, paljon tummia pilviä siis taivaalla. Kyllä. Mut hyvä. Hei, näillä askelmerkeillä lähdetään kohti Q3-tuloskautta. Muistakaa seurata meidän sosiaalisen median kanavia. Mehän tuotetaan sinne paljon materiaalia tuloskaudesta. Kiitos Karlo. Kiitos Katja.